No nyt ei tarvitse erikseen kysyä mieheltä, mitä mielessä liikkuu Jukka Listenmaa. Kova pettymys. On järkyttävä pettymys, että oltaisiin kyllä ansaittu voitto tästä matsista. Että nyt on se vitutus on se sama, mikä sillä helvetin pikku oravalla, kun sillä on se käpy, mutta ei niitä hampaita suussa. Että ihan järkyttävä vitutus on, kun kopissa on kyllä nyt niin hiljainen meininki, että no, kai tästä noustaan, että futista tämä kumminkin vaan on, mutta siinä oli meillä vielä yliajallakin oli ne paikat hoitaa se homma kotiin, mutta ei mennyt nyt tällä kertaa. Eikä ole liioittelua sanoa, että oltiin parempi joukkue tänään, mutta ei vaan saatu sitä tulosta. Kyllä me oltiin parempi joukkue, että pari vastahyökkäystä vastustajalta, mitä tiedettiin, että heidän vaarallisuutensa on. Ja sieltä ne maalit sitten myös tuli, että aika samalla kaavalla molemmat. Että ne olisi pitänyt hoitaa vaan paremmin, että, mutta näin tänään. Vastustajan maalit tuli aika samalla tavalla. Oliko oikeastaan mitään muuta ongelmaa kuin ne maalitilanteet koko pelissä? Heillä oli kaksi pelaajaa, jotka oli ihan hyviä futareita ja niiden kanssa meillä oli ongelmia. Muut oli vähän sitten huomattavasti heikompia omassa joukkueessaan. Että kaksi hyvää pelaajaa, niin ne nyt pääsi tekemään, hoitaan pari maalia vastustajalle. Että muuten mielestäni oli varmaan meidän paras 90, mitä tässä turnauksessa pelattiin. Että oli ihan ehjää, hyvää tekemistä siinä vastustajalla. Oliko yksi maalipaikka sen lisäksi, että karvas on pettymys. Todella kova intensiteetti oli pelissä. Joo, oli siinä, että vähän tuomari oli ihan ok, vähän helppoja vihellyksiä välillä, mutta antoi pelata sitten kumminkin tietyllä tapaa, toisella puolella vähän enemmänkin. Ja ehkä siellä olisi yksi punainen ollut aikaisemmin, mikä heille pitänyt antaa, kun mietti se Joni, niin aika ylös jalkaan tuli jalkapohja edellä taklaus. Että mutta niinhän ne sai sen yhden punaisen ja minuutin sen jälkeen heti maalin, että en tiedä, olisiko se sitten auttanut sen enempää. Tässä vähän tietysti nälkä kasvoi syödessä turnauksen aikana, kun heti alusta alkaen huomattiin, että tämä olisi ollut ihan voitettavissa. Joo, kyllä me ainakin sen nähtiin, että oikeassa paikassa oltiin, että taisteltiin joka pelissä voitosta. Että mutta näin tällä kertaa, en tiedä, oliko se sitten toinen vai kolmas se meidän lopullinen sija, että en osaa sanoa sitä matematiikkaa, miten se nyt sitten meni, mutta edelleen se iso pettymys on mielessä. Kyllä, ja se näkyy täällä ihan kaikkien kasvoilta. Kyllä. Kyllä. Kopissa oli, useammalla oli vähän tippa melkein linssissä, ja eikä se nyt itselläkään varmaan kaukana siinä ollut. Että harmittaa ihan älyttömästi, että raskas viikko, ja nyt kun se päättyy näin, niin mutta ei voi mitään, eteenpäin on mentävä. Kaikesta huolimatta niin voidaan sanoa, että hyvä suoritus kuitenkin viimeiseen sekuntiin asti taisteltiin lohkovoitosta. Joo, se on siinä, että ainakin panos oli loppuun asti, että tämän pitemmälle sitä ei enää olisi pystynyt panoksellisesti pelaamaan tätä turnausta. Ja se oli niin kuin yksi tavoite meillä tietenkin, kun tänne tultiin, että loppuun asti meillä on panosta peleissä ja siihen päädyttiin, mutta se lopullinen sijoitus ei sitten vain ollut riittävä. No, nyt tekee hyvä huilia sitten loppuvuosi. Joo, nyt päästään lomille, että 50 viikkoa tässä rupeaa olemaan takana, että nyt on huilin aika ja varmaan jokaiselle pelaajalle ja valmentajalle tulee tekemään nyt hyvää, että vähän otetaan happea tästä näin muusta kuin jalkapallosta, että tämmönen viikon rutistus vielä tähän loppuun, että missä nyt tehdään 14 tuntia päivässä futista, niin rupeaa olemaan aika raskasta, että nyt kuvittelisin, kun tästä hotellille pääsee, niin ei ole futis ihan ensimmäisenä mielessä. Kiitos Liste tästä turnauksesta ja koko kaudesta. Kiitos.